oikein hyvää huomenta kaikille. Se on tossa uuden videon aika. Tänään teemana on sit ahvenen pilkittää metsälammen. Lähettiin tuosta kyliltä pohjoisempa ajelemaan ja käymään siinä samalla lammella, missä suoritettiin silloin meillä on vuosi sitten se uistivasta hiki kilpailu. Löytyy tuota ylhäältä kortista, jos haluaa käydä kahtomassa sen jakso. Niin, tosiaan niin yksinä se liikkeelle, ei voi joutunut tänään matkaan, niin näette kun lupasin hyvää kelliä, niin näette pitäisi käydä kulkulemassa pikkusen jossain päin. Katsotaan tarkemmin sitä jäällä, että mitä sitä tehdään ja mitä vermeitä on mukana. Niin otahan mukava asento penkistä ja nautin videosta. Sen verran alkuun päästiin, että päästiin laittamaan kaiku vireeseen ja sitten reikkiä tehtiin valmiiksi tuohon auki. Kävin viikolla tekemässä tosiaan valmiiksi reikkiä, niin päässä vähän helpommalla aloittamaan tuon pilikinnän. Niin tuossa näkyy heti kajussa niin kaloja. Tämä on tosiaan siitä vähän erikoinen lampi, että tässä tämä ahvenen keskikoko on tavallista isompi, että tärppejä ei välttämättä tule paljon, mutta tärpit on toivottavasti sitäkin parempi. Aloitetaan ihan tämä tapsipilikillä tämä pilikkiminen tällä kertaa. Katsotaan, jos se siihen rupeaa hyvin napsimaan ja jostain syystä tullaan pienempään, niin laitetaan sitten tuo joku karvapyrsty tai sitten jikini vetteen. Tosiaan ei se reissu eikä mikään, jos ei mitään tärkeää unohdu matkasta, vaan tällä kertaa ei unohtunut onneksi kuin puntari ja sitten tuo ulkoinen mikki tuohon kameraan. Jospa me pärjättää ilman, niin onhan meillä tuo rullamitta kuitenkin mukana, niin katsotaanpa tosiaan, miten se lähtee käymään. Se kala näkyy pohjassa, että mikä ihan pikkuinen ollutkaan. Tässä ei kuin semmonen 70-80 senttiä ala vettä, niin katsotaan. No niin, nyt tultiin tähän vähän rannempaan ja tässä on heti pohjassa kala, tuo paksukeltainen viiva on kala. Tämä pilikki siihen viereen. Vähän epäselvä, kun on matala. No, mutta tuo on kuitenkin pilikki, siinä alla on morri ja tuo on kala. Siinä näyttää, että se kala nousi tuohon morrin kiinni. Nyt se kävi. Nyt on odottaminen kokoinen. Tämäkin ihan hyvä koko miltä näyttäisi. Oo! Katoa. Se on melkeinpä 400 rammanen, voisi sanoa. Nyt on parempi kala jo. Katsotaan. Miten tähän tuli? Ei tämä kyllä, niin kuin sanotaan parempi, niin tämä ei kyllä parempi ole. Sitten lähdetään vähän sorrummiin. Tämäkin on semmonen 150 grammaa. Suuren piirtein.
siellä on taas. Tää on 50 grammaa, 200 grammaa. Hyvä ahve. Meni laskut sekaisin. Oliko se numero 8? Taisi olla. Ihan hyvin, kun pieni kala on 150 grammaa tänne, niin ihan hyvä kokoista kallaa. Tämä on melkein niinku kirjolohen onginta, tärppejä tullaan vartin välein, niin ei kaukana siitä hommasta. Mutta tosiaan melko jännä, että niinku miten voi iso ahve ottaa varovasti tuon pilikki. Ei sitä niinku hirveästi kyllä tunnettuissa. Se on jännä. Nyt on hyvä kokoinen. Ei tunnustu. Joo, nyt tuli kyllä paremmin kalaa, vaan sepä tietenkin veti jonnekin hakkaan. Nyt tuli hyvä ahve, perhana. Vieläkö siellä jos? No niin. Onko tämä hauki? Saattaa olla kuule hauki. Ei vittu, kyllä se on muuten ahve. Tuo on muuten hyvä kokoinen ahven pojista. Perhana viekkö, miten me saadaan tuolla... Se meni tuonne tuolla välikohon vaan tuonne. Tuohan meni mielenkiintoiseksi tämä homma.
tämä niin iso loppupeleissä olekaan. On tämä parempi. Kahtokaa pojat. On se 300 rammaa, 400 rammaa niin jo. 400 ne varmaan. Voisi veikata. Kolo pitää 2 senttiä. Ei se mikään kauhean, mutta kuitenkin. No niin, käydään sitten läpi näitä pilkkejä, mitä mulla tänään on käytössä ollut. En tiedä ketä kiinnostaa, mutta käydään silti. Eli ensimmäisenä on tämmönen keltainen morri. Sitten mikä on toiminut hyvin, niin on tämmönen musta morri. Sitten on käytössä ollut tapsipilkkejä, tämmöstä leijapilkkejä ja siinä alla tuommoista vihreätä morria. Sitten on liukupiliikki kuusamolainen ja siinä sitten siipikirppu. Siipikirppu siinä alapuolella. Sitten lisäksi on ihan tuommoista Mikado jikki on kokeillut ja sitten on tuota karvapyrstää tuommoista pientä mallia ahvenen väristä ja sitten vielä tätä suuria. Kaikki on kokeillut tänään, vaan kyllä se on ehdoto ykköspeli on tänään ollut tuo musta morri. Musta morri, mutta Nuidella on lähdetty tänne liikkeelle. Nyt on. Nyt on muuten parempi jo. Ei oo enää 150 rammaa. Katoa. Oo. Nyt on hyvä. On se varmaan se 400 ainakin. Tuo hyvä kala. Tämähän me otetaan. Tästä isompi jos tullut, niin sitten laitetaan kyllä takaisin. Nyt se oisi. Katsotaan minkä kokoinen on. Kato. Ihan hyvän kokoinen kölli. Ihan hyvän kokoinen, vaan ei... Tämä lammen mittapullo, niin ei iso. Semmonen 150 grammaa. Vien tuohon vieressä avaan. Kato, siinä on kala kiinni. Kato. Semmonen 150 grammaa taas. Oikein. Nyt on parempi, nyt on parempi kala. Nyt on hyvä. Katoahan. Ei se tämä kyllä paljon isompi oo, mutta on tämä kuitenkin jo pari satainen. Parisatainen kuitenkin. Laitetaan kasvamaan. Noin. Kyllä vain. Tämä alkaa piikkipäivä olla tältä osin kohta ohi. Minä aloin siivoamaan noita kaloja. En tosiaan ottanut kuin muutama matka ja muut laittoi takaisin kasvamaan. Aika huono syönti oli, että tosi varovaisella tärpillä oli ahveja. Ja hyvä kokoushan oli mitä tuli, mutta tosiaan ei määrällisesti mitenkään kauhean hyvin. Mutta eipä siinä niin
jos tykkäsit videosta, niin painahan peukku ylöspäin ja kommentoi videoa, jos tuli jotakin mieleen videosta tai jotain kysyttävää, niin me vastailla parhaamme mukaan. Ja tilaa kanava, niin saat ilmoituksen myös uusista videosta. Se on moro.